Terve. Mä oon sulkemassa. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mitä raiskain on vanha juoppo jo. Anteeksi. Tässä. Tapahtuu hirveitä! No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tän kanssa. Mitä ihmettä? Väität sä mun naisystävää valehtelijaksi? Sun naisystäväsi. Mahtaako sulle nimi poliisikäläinen olla tuttu? Kyllähän mä poliisi Jukan muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun ei tarvitse kuunnella tollasta. Koitais nyt käydä päälle. Ossi! Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikä...